Mä oon Savilan Tanja ja asun perheeni kanssa Raumalla. Perheeseen kuuluu aviomies ja 17-vuotias nuori mies. 41-vuotiaana mä menetin äitini keuhkosyöpään. Ja nyt mä haluan kertoa mun äitini tarinan, koska hänen toiveena oli, että eutanasia tulisi joskus lailliseksi. Äiti on syntynyt vuonna 1949. Ja vuonna 2014 hän oli 3 lapsen äiti ja 9 lapsenlapsen tärkein mummi. Äiti oli energinen ja liikkuvainen, joka paikan ilopilleri, ja hän oli monessa mukana. Äidistä piti kaikki. Äitini kasvatteli kesäisin kasvihuoneessa tomaatteja ja kurkkuja, joita hän toi meille lapsille. Syksyisin hän keitteli mehut, jotta meillä lapsilla ja lapsenlapsilla olisi flunssamehut. Mikään ei ollut mummin mehun voittanutta. Äitienpäivänä 2014 olimme mökillä, kun äitini valitti hengenahdistusta. Kehotin häntä menemään lääkäriin, koska oli siitepölykausi. Eipä äiti sinne mennyt, ajatteli, että se oli ohimenevää ja jotakin allergiaa. Heinäkuussa 2014 äitin hengenahdistukset menivät niin pahaksi, että hän joutui lähtemään ensiapuun. Ensiavussa hänelle annettiin happea ja tehtiin lähete lääkäriin. Elokuussa saatiinkin diagnoosi. Äidillä oli keuhkosyöpä. Syöpä oli sellaisessa paikkaa, ettei sitä voinut leikata pois, ja äidille aloitettiin sytostaattihoidot. Tukka lähti ja kivut tuli, mutta elämää rakastavani äiti taisteli kynsin hampain syöpää vastaan. Äiti oli aina nauttinut elämästä, mutta nyt hän alkoi nauttimaan siitä vielä enemmän. Kävimme konserteissa, teattereissa, pidimme kortti-iltoja, lauloimme, söimme ja joimme. Nautimme joka hetkestä vieläkin enemmän mitä aiemmin. Keväällä 2015 äitini vointi alkoi vaihdella. Välillä hän oli niin väsynyt, ettei jaksanut muuta kuin nukkua. Toukokuussa 2015 hoidot lopetettiin tuloksettomina ja toivon tilalle annettiin happipullo ja pyörätuoli. Toukokuussa yksien juhlien jälkeen äiti itki minulle. Tämä ei ole enää kivaa, enkä nauti siitä, haluan vain pois. Voitko Tanja auttaa minua? En halua kitua, en halua maata, en halua olla sängyssä toisten pestävänä. Haluaisin nauttia elämästäni loppuun asti hyvin. Äitini kirjoitti sairaudestaan päiväkirjaa ja toukokuussa hän on kirjoittanut näin. Hengitys kulkee huonosti ja lääkkeillä ei ole enää mitään apuja. Se on nyt vaan niin, että päivät alkaa olla luetut. Toivottavasti pääsen helposti ja kivuttomasti täältä ulottuvuudelta. Laittakaa tuhkani saman hautaan. Missä isänne lepää? Hautajaisista haluan vain pienet, vain lähimmät ihmiset. Testamentti löytyy pankista. Heinäkuussa 2015 äiti oli käytännössä petipotilas. Hän halusi olla kotona kuoleman loppuun asti ja se hänelle suotiin. Äidin aviomies hoiti häntä 24/7. Me lapset ja lapsenlapset autoimme minkä pystyimme. Myös kotisairaanhoito ja kotisairaala oli meitä auttamassa. Äidin lääkitystä lisättiin, koska hänelle alkoi tulla kovia kipuja. Äiti alkoi näkemään harhoja. Hän puheli henkilöille, jotka eivät olleet enää tässä maailmassa. Kun hän ei enää tiennyt, missä hän oli, hän yritti aina lähteä kotiin ja saattoi tippua sängyltä lattialle, eikä päässyt sieltä omin avuin ylös. Välillä hän ei tunnistanut enää meitä.
Hengittäminen oli erittäin raskasta ja vaikeaa. Limaa ja nestettä alkoi kertyä keuhkoihin. Uskon, että äiti oli yhtenä yönä yrittänyt itse lopettaa elämänsä, kun hän oli repinyt happiletkun irti. Jatkossa se laitettiin tiukemmin kiinni, ettei sitä pystynyt repimään irti. Äidin pahin pelko oli siis toteutunut. Hän makasi sängyssä, täysin toisten hoidettavana, tiedottomana tästä maailmasta. Häntä käännettiin 3 kertaa päivässä, ettei makuhaavoja tulisi. Hänen paskavaippansa vaihdettiin 3 kertaa päivässä. Kipuja oli, eikä niitä saatu pois, vaikka kotisairaalasta äiti sai hyvää hoitoa. Ja pahinta oli se hengitys. Kuvittele itsesi makaamaan sänkyyn. Vain toinen keuhko toimii ja sekin vain puoliksi. Keuhko on täynnä limaa ja nestettä. Tukehtumisen tunne on koko ajan läsnä, etkä sinä pysty tekemään yhtään mitään. Läheisille tämä oli kamalaa katsottavaa. Mitään et pystynyt tekemään, ainoastaan seuraamaan, kun rakkaamme kärsii ja kokee kovia kipuja. Vaikka äiti ei enää lopussa pystynyt puhumaan, niin vartalon levottomuudesta ja kasvoista näki, että hänellä oli kovia kipuja. Kerran oli pakko soittaa ambulanssi paikalle, koska hengitys oli niin haukkovaa ja nestettä oli keuhkoissa niin paljon. Ambulanssi tuli paikalle ja he kysyivät, onko äidillä hoitotahto. Olimme tehneet hoitotahdon jo vuonna 2014 marraskuussa, kun äiti oli täysin sielun ja ruumiin voimissa. Hoitotahdossa mainittiin, että elämää ylläpitävää ja pitkittävää hoitoa ei saa tehdä, mikäli se ei paranna sairautta. Ambulanssimiehet totesivat, että mitään ei voi tehdä. Nyt täytyy vain odottaa, että keho luovuttaa. Siinä me sitten odotimme rakkaan äitimme kuolemaa ja katsomme sivusta, kun toinen kärsii, eikä mitään voi tehdä. Jokainen meistä toivoi, että äiti pääsisi pian pois, ja sitä oli toivonut hänkin. Kaksi viikkoa ambulanssikäynnin jälkeen äiti nukkui pois 2.8.2015. Kukaan meistä ei ollut paikalla, kun hän hengitti viimeisen henkeyksensä, tai käytännössä tukehtui limaan. Vaikka kaikki sanottava oli sanottu jo monta kertaa, olisimme halunneet olla siinä vieressä, kun äiti nukkui pois. Ja uskon, että äitikin olisi halunnut meidät vierelleen. Ihminen saa päättää omasta elämästään, mutta ei omasta kuolemastaan. Se ei mene minun järkeeni. Elämään kuuluu kuolema, ja minun mielestä ihmisellä pitäisi olla oikeus päättää omasta elämästään aina hautaan asti. Äitini teki hoitotestamentin marraskuussa 2014 täysin sielun ja ruumiin voimissa. Hänellä olisi pitänyt tuolloin olla myös oikeus päättää omasta kuolemastaan. Nyt laki päätti hänen puolestaan, että hänen tuli kärsiä elämänsä viimeiset hetket. Jos eutanaasia olisi ollut mahdollista, olisimme saaneet viettää viimeisen hetken hänen luonaan, ja hän olisi saanut rauhassa nukkua pois meidän ympäröimänä. Suurin osa meistä ihmisistä haluaa pitää ohjakset käsissään loppuun asti.
Siitä kertoo se, että suurin osa meistä ihmisistä tekee normaalin testamentin, hoitotestamentin ja useat jopa suunnittelevat hautajaisensa. Meillä pitää olla rohkeus tehdä päätös ja antaa ihmiselle mahdollisuus suunnitella oma kuolemansa. Omien toiveiden kera, kun on tiedossa, että kyseessä on vakava kuolemaan johtava sairaus. Kuinka